Katsotaan toimiiko tää. Ei nää toimi. Mennään. Se kolmas kerros on lukittu. Built in 1990. Rakennettu 1990. Se on niinku alkuperäinen. Hiukan vanha. Ja tossahan yleensä lukee, että mikä valmistusvuosi on. Katoppas, tää on aika nopea. Hissin jarrumisääni kuului. Ja tossa ylhäällä on joku hammaslääkäriasema. Mennään ykköseen. Ja pitää niinku piinalla käydä se kirjallusta. Joo, käydään sitten joo. Tossakin lukee 1990. Yleensä nää sanovat tii, mutta nyt nää ei toimi täällä. Ei toimi nyt. That's it.